No niin, kattokaa, tässä on pommilehti ja katsokaa. Näin. Siinä on. Juu, kyllä. Huomenna tänne pitänee mennä. Noita tulee ostettua selkeästi. Sitten tietysti noita ekaa kertaa pitää testailla. Ehkäpä noitakin voi ottaa. Ei pidä ottaa niin paljon mukaan, koska tulee pitkä reissu ja ei tarvi ottaa niin paljon kannettavaa tällaisesta liikkeestä. Tää hankkii jotain vielä, ehkä noita toisa Thunder Kingia ehkä. Munaranaat ei. Katsotaan. Tuoltakin voisi ehkä käydä. Tiedä sitten, mitä sieltäkin pitäisi hankkia. Hankin kyllä